argumento. Kymmenen. Viis. Mennään. Sitä vasen ja loiva oikee. Ui. Sinne vaan. Ja sitten tuolta pitkä oikee. Aukee ensin ja sitten kiristää. Tuolta. Joo. Tosta kiristää. Ja sitten tiukka vasen sinne radalle. Tosta katsot vaan linjan sinne. Aika velli, pidä puhtaan. Ja sitten se tiukka oikee sen, sä muistat mistä se tulee. Ja sitten lyhyt vasen ja sitten siitä pois oikealle. Tonne oikealle ja just. Ei ihan sata hyvin mennyt. Ehkä tää on tuo erikoispiirros. Tosta samanmoinen vasen. Ja sit oikea, kääntä. Tiukka oikea. Vittu, olisi pitänyt oikaista tosta. Se oli siinä. Ja tonne. Ois pitänyt hoksaa oikaista siitä. Mitä juttu? Ei sitä aina tajua.